saa mennä. Jep. Loputon määrä eri vaihtoehtoja, jossa yksi päätös voi jakaantua useisiin eri todellisuuksiin. Luoden vaihtoehtoisia maailmoja niiden rinnalle, jotka jo tunnet. Minä olen Watcher, teidän oppaanne. Mitä, jos Loki ei jäänytkään TVAn kynsiin napattuaan Tesseractin, vaan Loki oli vihdoinkin vapaa tekemään, mitä tahtoo? Tule mukaani ja katsotaan. Tesseractin saatuaan Loki yritti päästä sivistyksen ja kulttuurin kehtoon, mutta päätyikin Suomeen. Ja ei pelkästään Suomeen, vaan Kälviälle. Hep. Muistan illan, jolloin viettelit mun. Yöhön etelän toit kuuvaa huumaa. Tunsin tulisesti haasteesi sun. Annoit aloitteensa siihen suuntaan. Tanssit auringossa kiihkein liikkein. Tiesi hyvin mitä mulle tein. Linda, Linda, oh Linda. Muistan sua, tuon nuoren vartalon nään auki, se keso nautinnon. Linda, Linda, oh Linda, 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 muistan. Sun saavun uudestaan, sun haastan uusintaan, saat silloin liekintään kuumentaa. No mun vierelläin on keinut hiekalla niin raukein katsein. Sytyvät syttynyt on. Siirret lähemmäksi nokkein lontein. Pillittäret kulkee selkää pitkin. Ropetinsa yksin. Linda, Linda, oh Linda. Linda, Linda, muistan sua. Tuon nuoren vartalon, näen alla auringon. Sen joka liike suo nautinnon. Linda, oh Linda. Linda, Linda, muista mua. Kun saavun uudestaan, sun haastan uusintaan. Saat silloin liekintään kuumentaa. Titanic. Kiitos Kälviä. Nuoren vartalon, näillä auringon, liikes tuo nautinnon. Kiitos Reetu. Kiitos Kälviä. Vielä jatkuu, laula. Linda, Linda, oh Linda. Linda, Linda, muistan mua. Kun saavun uudestaan, sun haastan uusintaan. Saat silloin liekintää kuumentaa. Linda, Linda. Eikö tämä lopu? Linda, Linda, muista mua. Saavun uudestaan, sun haastan uusintaan. Saat silloin liekintää kuumentaa. We want more! We want more! Kälviä, kiitos. Ja sitten poikki. Missä me ollaan? Mikä tää paikka on? Sitä ei tässä nyt tiedä. En tiedä. Tämä on Kälviä. Suomessa. Häh? Kälviä. Kälviä? Suomessa. Ei mun tänne pitänyt tulla. Tämä on kuule 70-luvun partyt täällä menossa. Hyvänen aika. Ei saa. 70-luvun fiaskon jälkeen
yhtään parempaan paikkaan tai artistin ääreen. Loki on eksyksissä 60-luvun Suomessa, palavasti ihastuneena Country Helenaan. Aloittaa. Mikä paikka tää on? Ja seuraavaksi meille esiintyy ikiklassikko ja kaikkien rakastama Country Heluna. Letkis täällä tunnetaan, letkis meillä osataan. Letkis suomalaisien on saanut aikaan viljelyksen hirmuisen. Letkis maailmalla on, letkis tanssinuorison. Tietää mannermaan nyt saa kuinka jenkka suomalainen valloittaa. Ken letkassa kestä, ei sen varmaan pikkuhukka vei. Jenkkaamme letkaamaan, ei heikko päät saa tullakaan. Letkis tanssinuorison, letkis maailmalla on. Lentää valtamerten tanssia, letkis se on joka valloittaa. Joka mies, nämä askeleet kai ties. Poikien, tyttöjen, jono on jo kilometrinen. Luosujärvi, Alvari, joka toinen niemi. Virtanen, Lahtinen sekä Kustapeli Koivunen. Letkistä. Letkis meillä osataan. Letkis suomalaisien on saanut aikaan viljelyksen hirmuisen. Kiitos kansa, kiitos Suomi. Minä jatkan tästä matkaani. Hyvää kälviä! Kiitos. Minä jatkan matkaani tämän kauniin, kuka sinun nimesi on? Minun tunteeni samainen. Me jatkamme matkaamme. Hei hei Suomi ja kälviä. Kiitos kälviä. Olemme seuranneet Lokin edesottamuksia läpi vuosikymmenten, eri aikakausien, eri paikkakuntien. Seuraavaksi Loki saapuu Espanjaan. Loki, mitä hittoa sä siellä? Espanja on tuolla päin. Tuolla päin. Sinne päin. Olit menossa Kanadaan. Hei hei. Hyvää jatkoa. Ja seuraavaksi Lokia Espanjassa. Kiitos. Yes sir, I can boogie, but I need a certain song. I can boogie, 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 all night long. Yes sir, I can boogie. Kiitos kälviä, kiitos kälviä. Ja kiitoksia äskeiselle esiintyjä kaksikolle Pakara. Heidän laulunaan oli Yes Sir, I Can Boogie. Tämän lauluesityksen jälkeen yleisössämme on enää yksi henkilö jäljellä. Yllättävän hassun näköinen nuori mies, pitkä tukka, sarvet, kantaa jotain sinistä laatikkoa kädessään. Saisinko kysyä teiltä, nuori mies, mitkä fiilikset jäi tästä esityksestä päällimmäisenä mieleen? Miten tämä soi? Hei, kuuluu. Hyvin kuuluu, hyvin kuuluu. Lähinnä, että oliko esitys mieluinen ja olivatko laulajat viehättäviä? No, kai
tainnut olla aivan mieleen. Saisinko kysyä, DJ on huomaavinaan, että siellä on käsiraudat roikkuu. Ollaanko sitä karattu jostain? Ei oikeastaan. Sano. Sinänsä. Mutta ei oikeastaan. Tuleva poliitikko. Kiitos, olipa hankala sana. Oliko tästä jotain muuta vai mun pitäis vaan alkaa lähteä matkaasta? Meidän viimeinen asiakas. Voi ei. No, kyllä minä ymmärrän. Teillä on kiire. Ja ei tuo, rehellisesti sanottuna, eihän tuo pakara nyt ollut mikään klassikko esityksenä, joten eiköhän lyödä pulju kiinni ja jatketaan kaikki matkaa. Kiitoksia. Loki on eksynyt 70-luvun Ruotsiin. Hauska fakta muuten ruotsalaisista. Olen käynyt jokaisen maailmankaikkeuden ja jokaisen universumin läpi, enkä ole löytänyt Ruotsista kuin yhden Avengersien tasoisen supersankariryhmän. Kyseessä on Appa. Appa! Been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must be planned. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. Fire within my soul. Just one look and I can hear the rain. One more look and I forget everything. Oh, oh, Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma Mia, let's show again. My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma Mia, now I really know. My, I could never let you go. Woo! I've been angry and sad about the things that you do. I can't count all the times that I told you we're through. And when you go, I think you know that you don't need me anymore. You know that I'm not that strong. Just one look and I can hear the rain. One more look and I forget everything. Whoa, whoa, Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma Mia, does it show again? My, how much I missed ya? Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma Mia, even if I say bye-bye, leave me now or never. Mamma Mia, it's a game we play. Bye-bye, doesn't mean forever. Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma Mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma Mia, now I really know. My, I could never let you go. Kiitos, Appa! Terveisin Thor! Voi pialottaa. Mamma mia, miss mun mamma on?
Sä menit kuolemaan. Loki! Veli! Thor. Sä elät! Ei. Hei. Veli! Ei. Ai, veli! Mutta Thanos! Älä muistuta mua surullisia aikoja. Mutta... Ei. Veli. Mä olin hetken aikaa iloinen. Mitä hittoa sulla tekee Tesseracti? Mitä sä sillä teet? Me ollaan treffeillä. Treffeillä. Maailman vaarallisimman kuution kanssa. Kaunis nainen. Just. Tesseract ei kuulu sulle. Se pitää palauttaa. En missään voi. Pitää palauttaa Tesseractia takaisin omalle aikajalalleen. Miksi ihmeessä mä nyt noin tekisin? Miksi? Todista minulle, että olet muuttunut. Hold my hammer and be proven worthy. Kauanko sä aiot puhua? Niin kauan kuin on pakko, että saadaan tää varmasti osumaan kohilleen. Pidä mun vasaraa. Mieluani. Ja jos olet puhdas, niin minä annetaan mennä vaan. Jumalauta, Loki! Veli, virolainen! Milloin sä opit? Veli! Sä oot aikuinen! Sinusta on tullut vihdoin ja viimein aikuinen. Sä oot vihdoin ja viimein worthy. Mutta Loki, hyvä, veli rakas. Tesseract ei kuulu sinulle. Miksi ei? Miksi ihmeessä? Ettekö te tajua? Tesseract, hän on valo minun pimeyteen. Hän on hiekka minun mereen. Hän on minun kaikkeni. Miksi? Ei. En mä vois. Sinun pitää luopua siitä. Anna se Doctor Strangelle. Ei tää on reilua! Sä saat mun Mjölnin rinnalle hyvää. Tähän päättyy tarinamme Lokin seikkailuista. Veli! Veli! Ei! Joudun taas menettämään hänet. Neljännen Veli! JK! Just kidding! No niin, täältä kuvausstudiolta oikein paljon kiitoksia tästä. On ollut äärimmäisen mukavaa. On kyllä. Näyttelijäkollegoilleni kiitoksia. Kiitos. Ja ehdottomasti niin on myöskin kiitettävää Marvelia, että on antanut meille avaimet tällaisiin hauskoihin asioihin. Jep. Ja, Todellakin. Miakinhan. niin, Miakin kyllä. on mukana, mutta Mia ei valitettavasti nyt tänne päässyt. Ja Arikin on mukana, mutta Hänkään ei valitettavasti. niin, Kyllä. Kaikki että on huitsin nevodossa. sairastumiset ovat ikäviä, mutta joka tapauksessa toivotamme oikein lämpimästi. Watcher toivottaa hyvää joulua. Loki toivottaa hyvää joulua. Reetu toivottaa hyvää joulua. Ja loppuun jänis kevennys. Jee.
näihin tunnelmiin. Kiitoksia, arvon yleisö. Merry Christmas! Merry Christmas! Ja kiitos Kihniö! Kiitos, Nihviö, Kylviö, Kälviö, Kälviö! Kälviä! Se oli kälviä! Kiitos! Kiitos! Hei hei, ensi vuoteen! Ensi vuoteen! Seuraavaksi siirrymme mainoskatkolle. DNA, aika se tuhimpaan, saat puhelimiin, aina ehtohintaan. Seuraavaksi tutustumme DNA-työläisen arkeen. Ei. Oho, mitäs? DNA. Aina pidetään huolta asiakkaista. Tänään tutustumme paikalliseen PK-seudun legendaan Ari Koivurantaan. Olet nyt ollut täällä PK-seudulla jo töissä useamman vuoden. Olet Rovaniemeltä tullut tänne. Mitä olet tykännyt tästä PK-seudun antamasta vibasta? Onhan tää siis, tämähän on todella mukava tämä ympäristö ja että täällä on kyllä tultu ihan mukavasti viihtymäänkin, että on, oi, mitäs täällä nyt? Mitäs täällä taas? Ei mitään. Mutta että tämähän on tällaista hauskaa hommaa kuitenkin, että No niin se minäkin ajattelin, että kyllähän tänne töitä on tultu tekemään. Ja, seuraavaksi niin tietenkin pitäähän näistä nyt tällaisista syväanalyyseistä niin, ja kun tutustutaan näihin DNAn työntekijöihin, niin kysyä myöskin, että mitäs vapaa-ajalla, tuleeko kannustettua jotain seuraa kenties? No siis, kyllähän sitä vähän tulee näin, olen itse aika tämmönen jalkapallofani, että tykkään tuosta Aston Villasta aika paljon, että sitä tulee kyllä katsottua. Kuinka paljon? Voisi sanoa, että hyvin paljon, että joka kerta kun niillä pelit on, niin onhan sitä auki kaikki maailman telkkarit ja läppäriltä ja kaikkialta, että kyllä tulee katsottua. No se on juuri aivan oikein. No olisiko meillä vielä tähän loppuun niin jotain tällaisia joulutervehdyksiä niin? Nyt on kyllä. Mullahan on tämmönen... Odotapa. Joo. Upsis. No noin. No niin, olisiko vielä jotain jouluterveisiä lähettää? Saattapi olla. No niin, eiköhän me vaan toivotetaan nyt sitten hyvää joulua taas jälleen kerran. Ja ei muuta kuin... Ei muuta kuin taas sitten ensi vuoteen. Hyvästi! Sanokaa hei hei Arille! Go. Loputon määrä eri vaihtoehtoja, jossa yksi päätös voi jakaantua useisiin eri todellisuuksiin, luoden vaihtoehtoisia maailmoja niiden rinnalle, jotka jo tunnet. Minä Loputon määrä eri vaihtoehtoja, jossa yksi päätös voi jakaantua useisiin eri todellisuuksiin, luoden vaihtoehtoisia maailmoja niiden rinnalle, jotka jo tunnet. Minä olen Watcher, teidän oppaanne.
kai siihen noin läheltä oikeasti kuppaa. Hyvä. Kunhan vaan harjoitus. Joo. Harjoituskuvaussessio. Harjoitus. Laittaa. Loputon määrä eri vaihtoehtoja, jossa yksi päätös voi jakaantua useisiin eri todellisuuksiin, luoden vaihtoehtoisia maailmoja niiden rinnalle, jotka jo tunnet. Minä olen Watson, teidän oppanne. Mitä, jos Loki ei jäänytkään TVAn kynsiin, vaan sai vapaudellansa tehdä mitä tahtoi? Tule mukaan. Seurataan. Ja saa. Niin että saa. Ai. Ei pirulainen. Nyt on Thor päässyt kuule aivan mahtavaa, ultimaalisen hienolle keikalle. En olisi ikinä uskonut. Ei kuule äitifrikka olisi ikinä uskonut, että Thori pääsee kuule 80-luvun Ruotsiin ja vielä katsomaan appaa. Mutta näin se on. Katsotaas. Oi vitsi. Miten ei tää ei pysty kuvatessa enää kääntää. Eihän pysty. Aha. Aivan. No se Pystyn tietenkin. Onko hyvin mennyt päivä? Hää. Onko ollut hauska päivä? Niin, että onko ollut hyvä päivä? On ollut hyvä päivä. Hyvin kaunis ääni. Kiitos, niin on. Sano jotain. Kuulopää. Avokado. Hei. Hei, Come back. tässä mä oon. Sano jotain. Hullu lapsi. Nenä. Onko vielä yhtään mitään sanottavaa? Oi! Oho. Yhtään mitään sanottavaa. Paineita. Kaikki tuijottaa. Kaikki tämä homma. Kaikki Kyllä sulla on päivä mennyt. Joo. Onko ollut hyvä päivä? Okei. Haluatko kertoa meille vähän tästä sun päivästä? Okei, et. Onko tänään tapahtunut jotain hyvin kamalaa, hyvin pelottavaa? Okei. No, onko äiti pelottava? Onko Harri pelottava? Kukkuu. Lakeissa. Happy holiday. Niin. Vielä tämmönen finaaliklippi. Mä otan nää nyt pois. Oi. Mä kuristan itseäni tänne. Haft. Mulla maistuu meikki suussa. Se on ihan hyvä. Eikö se ole jotenkin niinku se paane? Niin, no me ollaan just aika hyvin tässä sitten. Näyttää joku sussa, miten nämä värit menee näissä. Niin. Niin kun näytäkin, kun katsoo tuolta. Joo. Se näyttää ihan sitä. Oot kuullut sen
se nytte? Se on jo Ai filmaamassa. se on jo Ai filmaamassa. jaa, no niin. Okei, laitetaanpa. Saa. 70-luvun fiaskon jälkeen Loki ei pääse yhtään parempaan paikkaan tai artistin ääreen. Loki on eksyksissä 60-luvun Suomessa palavasti ihastuneena country helunaan. Katoinen, nieminen, Virtanen, Lahtinen sekä konstaapeli Koivunen. Miten sitä letkajenkkaa tanssitaan? Eikö se ole näin? Oh. Niin, tuut sitten vaan mukaan, kato siinä jossain vaiheessa. Letkis, täällä tunnetaan. Letkis, meillä osataan. Letkis, suomalaisia on saanut aikaan yllätyksen hirmuisen. Letkis, maailmalla. Letkis, tanssinuorison. Tietää, mannermaa nyt saa, kuinka jekka suomalaisen vallottaa. Voi aloittaa. Ja seuraavaksi meille esiintyy kaikkien rakastama Country Helunaa. Letkis, täällä tunnetaan. Letkis, meillä osataan. Letkis, suomalaisien on saanut aikaan villityksen hirmuisen. Letkis, meillä tunnetaan. Letkis, tanssinuorison. Tietää, mannermaa nyt saa, kuinka jenkka suomalainen valloittaa. Ken letka saa, kestä ei, se varmaan pikkuhukka vei. Jenkkaamme letkaamaan, ei heikko päät saa tullakaan. Letkis, tanssinuorison, letkis, maailmalla on. Lentää valtamerten taas, siellä letkis on se, joka valloittaa. Joka mies, nämä askeleet kai ties. Poikien, tyttöjen, jono on jo kilometrinen. Jokinen, Mäkinen, joka toinen nieminen. Virtanen, Lahtinen sekä konstaapeli Koivunen. Hei, meiltä puuttuu se... Petterimme nenänpään haukkuivat toiset silloin. Majakaksi pilkaten, tuosta vaan saikin silloin joulupukki ajattelen. All the bells tolls, I'm Hatsison. All the bells tolls. Hep. Yön etelän kuuma huuma. Otapa. Voipi aloittaa. Mamma mia, missä mamma on? Mamma, miksi menit kuolemaan? Missä mamma on? Loki! Veli! Veli! Sä elät! Veli! Veli! Sä elät! Sä elät!
Tesseract ei... Mitä sä teet Tesseractin kanssa? Treffeillä. Treffeillä. Se ei kuulu sulle. Todellakin kuuluu. Se on mun laki. Ei mulla ei. Ei se haittaa. Ei. Osaako? Otat... Ufoja.